Jaha, morjesta vaan. Eletään lauantai. Lauantai iltapäivä, kello on kohta 4. Tuossa taustalla pyörii snookeria. Just erien välinen, freimien välinen paussi siinä menossa. Laitetaan sitä äänet pois, niin se ei häiritse. Noin. Mäpäs asettelin tuon kameran tuohon johonkin. Uppista hyllyä. Ei tarvitse kannatella. Eurosportiltahan näkyy snookeria. Mutta jostain syystä tämäkin turnaus, mikä tämä nyt on, British Open. Niin ei näy kaikki pelit siellä, vaan sitten näkyy tällä Discovery Plusalla, mikä tuossa nyt pyöri. Discovery Plussa, siellä näkyy pelejä. Mä otin tuon Discovery Plusan tuossa olympialaisten aikaa, kun siellä näkyy olympialaisten jotakin lähetyksiä. Koskaan ennen ei ole sitä ollut. Ehkä se on ollut mulla tuossa nyt joku kuukauden. Tarkalleen muista paljonko se nyt on ollut, mutta olympialaisten aikaa se otin. Ja siellä näkyy näitä, nyt alkoi tuolla frame taas, snooker-lähetyksiäkin. Ja se on vähän sillä outo, kun niitä ne ei näy kaikki sillä Eurosportilla. Osa näkyy tällä Discoverilla näistä snookereista, niin jos haluaa nähdä kaikki pelit, niin täytyy olla kaksi eri kanavapakettia. Tai Eurosport Playeri sitten, missä näkyy. En mä tiedä, näkyykö sielläkään kaikki pelit. Saattaa näkyä. Mutta täällä Discovery Plusilla ei ollut tässä ainakaan selostusta. Tämä on eka peli, mitä täältä yleensäkään kato. Jos selostusta minkäänlaista. Tuomarin puhe ja näin kyllä kuuluu nuo peliäänet, mutta ei ole selostusta. Jotenkin se vähän outo katto, kun ei ole selostusta. Englanninkielinen selostuskin kävisi paremmin, kuin ei selostusta ollenkaan. Mutta mitäs kanavapaketteja sulla on? Mulla on itsellä Maxivisionin tuo TV-boksi. Niin sieltä on tosiaan tämä Maxivisionin oma sporttipaketti aika pitkälti, ei läpi vuoden, mutta aina kun snookeria näkyy, niin tilailen 8 € kuussa. Siinä nimittäin näkyy Eurosport 2, tämä Eurosport 1 ja sinne Maxivisionin näkyy niin kuin peruspakettiin kuuluu. Niin se sporttipaketti on mulla ja sitten mulla on Maxivisionin puolelta myöskin tämä Seemore Total. Eli siinä on Seemoren leffat ja urheilut. Se on ollut jo hyvän toviin. Tosi tulee aika vähän katsottua. No kyllä se tänäänkin taitaa näkyä sitten urheilupuolelta niin timanttiliiga. Eli kyllä se aina näkyy silloin tällöin. Niin sitten, jos sitä ei olisi, niin harmittaisi, kun ei pääse näkemään. Se on, sitten mulla on tämä, nyt on tämä Discovery Plus ollut jonkun aikaa. Eurosport Playerikin on ollut jossain välissä vähän aikaa, mutta sitä mä en ole hirveästi tilannut. Testailu joskus sitten näkyy siellä, mutta sielläkään ei ole selostuksia eikä mitään. Niin muistaakseni. Onkohan siellä? No ainakaan niissä peleissä tämä on, mitä mä katsoin, mutta kuitenkin. Ja näkyyhän taitaa siltä näkyy muutenkin kuin snookeria sieltä Eurosport Playeriltä, mutta mä katsoin sitä snookeria. Sitten mulla on tällä hetkellä Ruutu Plussa. Sekin on aika pitkälti ollut, lähinnä pesiksen takia. Sitten mulla on ollut Telian liigapassi silloin tällöin. Ehkä lähinnä lätkän pudotuspelien aikaan, finaalien aikaan. Ja mitäs mulla vielä? No Netflixi mulla on näitä TV-hommia. Sekin on aina silloin tällä ollut tauolla. Nyt mä taas tilasin sen, sain tuolla Pleikkari vitosella kokeilla vähän Netflixiä. Se on se kallein paketti, missä on kaikki laadukkaammat lähetykset, parhaat äänet tarjolla. Ja onkohan mulla vielä jotain ollut? Onhan nyt jotain ollut. Vuosien saatossa on muuttunutkin paljon nämä telekkarihommat. Mitäs mulla on täällä Maxivisionin sivuille? Maxivisionin tallennuspalvelu 6 € kuukaudessa, sekin jo pystyy tallentamaan.
Tällä hetkellä ei täältä tajasti olla muuta kuin nuo mainitut paketit. Joo. Aikanaan oli semmoinen Plus TV, eikö se nyt oli, piti olla se kortti. Telekkari piti hommata semmoinen kortin lukija, tai oliko se Digiboxinkin se kävi. Mulla se taisi olla tuliko se antennin kautta sitten, piti olla telkkarissa se kortin lukija, hommata semmoinen, ja sinne kortti sitten, ja näkyy kanavia Plus TV-kortilla. Ja on niitä ollut vaikka mitä. Joo. Mä nyt jatkan täällä vähän snookerin kattelua ilman selostusta. Mulla jatkuu ilta täällä valkosuklaa kahvilla vaahdotetulla maidolla, josta on jollekin YouTube-videollekin laittanut niin kuin ohjeet, miten minä sen teen. Omalle kanavalle. Siellä se jossain on. Koittakaa etsiä. Minä en itse löytänyt sitä ennen. Jos löydän, niin voin laittaa linkin tuohon tämän videon alapuolelle. Mutta en löytänyt. Siellä se on jossain. Joo. Kävin tuossa salilla sauna lämpeämään. Kahvittelua. Ja ensi yönä melkein. Tosiaan tulisi tuolta Siimoren urheilukanavilta, oliko se nyt Eugenin timanttiliigan osakilpailu, 11 alkaa. Voiko se pitää paikkansa? Katsotaan. Netti kertoo kaiken. Mennään tonne urheilukanavat. Timanttiliiga Eugene. 23.00. Suora lähetys. Kai se on. Joo. Jospä sitä jaksaisi katsoa vähän, saa nähdä. Yhteen asti kestää pari tuntia. Pitää kattella, jaksaako kattella. Joo, minä tässä alan nauttia kahvia ja saunaa ja illanvietto. Palataan, moro.